Tyttö tapasi ensimmäistä kertaa tulevan anoppinsa, joka antoi hänelle myrkyllisen kaulakorun. Poikaystävä laittoi sen tytön kaulaan, ja hetkessä tyttö muuttui patsaaksi. Kuningatar halveksi maalaistyttöä ja langetti hänelle historian pahimman kirouksen. 1000 vuotta kului, ja tyttö oli museossa esillä. Onneksi kuljetuksen aikana tapahtui onnettomuus, ja tyttö putosi jokeen. Nuori mies luuli jonkun hukkuvan ja hyppäsi pelastamaan, mutta huomasi pelastaneensa nukön. Hän oli hämmentynyt, mutta koska kaupassa tarvittiin mallinukkeja, hän päätti viedä patsaan kotiin. Kotona hän ihaili tytön kauneutta ja toivoi, että tämä olisi oikea ihminen. Hän jopa varasti suudelman ja otti kaulakorun pois. Kun hän otti jalokivikaulakorun pois, hän ei huomannut, että patsas heräsi eloon. Tyttö tunnisti heti nuoren miehen, joka näytti samalta kuin 1000 vuotta sitten elänyt prinssi. Nuori mies luuli hulluksi, koska ei voinut uskoa, että nukke elävöityisi. Kun tyttö kosketti hänen poskeaan, hän ymmärsi, ettei ollut unessa. Keskustelussa tyttö luuli prinssin unohtaneen muistinsa ja kertoi aiemmista tapahtumista. Tämä sai nuoren miehen muistamaan legendan puunaisesta kaunottaresta, joka oli totta. Hän kertoi tytölle, että on 1000 vuotta myöhemmin ja näytti 1900-luvun esineitä, mikä pelästytti tytön. Herättyään tyttö ei epäillyt nuoren miehen sanoja. Hän katsoi syvällisesti ja sanoi, että vaikka 1000 vuotta on kulunut, hän on yhä hänen elämänsä rakkaus. Yllättävä tunnustus liikuttui nuorta miestä. 20 vuotta yksin ollut nuori mies oli innoissaan. Hän vei tytön ajelulle kaupungille, ja tyttö oli hämmästynyt neonvaloista. Sitten he menivät yömarkkinoille, ja tyttö sanoi, että se oli paras ruoka, mitä hän oli syönyt 1000 vuoteen, vaikka valkoinen asia oli vaikea pureskella. Nuori mies huomasi, että tyttö oli syönyt myös käärepaperin. He katsoivat televisiota kadulla, ja tyttö pelästyi, kun näki itsensä laatikossa. Mies yritti rauhoittaa häntä ja auttaa sopeutumaan uuteen maailmaan. Jännityksen lievittämiseksi nuori mies vei hänet baariin, jossa musiikin soidessa tyttö tanssi hänen kanssaan. Tytön tanssiliikkeet olivat outoja, mutta hän esitti vanhan tanssin, joka oli kuin perhosen tanssia. Tytön tanssi tarttui baarin tunnelmaan, ja muut alkoivat matkia häntä. Koska tytöllä ei ollut paikkaa yöpyä, hän piilotti tytön huoneeseensa äidin huomaamatta. Tyttö ei ollut koskaan nukkunut niin pehmeässä sängyssä, ja perhekuva herätti hänen uteliaisuutensa. Hän ajatteli vanhempiaan ja toivoi, että hänelläkin olisi perhekuva. Aamulla tytön kovaääninen kylpy herätti äidin huomion, ja hän epäili, että pojan huoneessa oli nainen. Poika kertoi äidille, että kyseessä oli vain uusi ystävä, mutta äiti tiesi, että se oli pojan tyttöystävä. Kun poika toi aamiaisen huoneeseen, hän hämmästyi nähdessään tytön jälleen patsaana. Tyttö oli vahingossa laittanut kirouksellisen kaulakorun takaisin kaulaansa kylvyn jälkeen. Kumpikaan ei tiennyt, että se oli taikakaulakoru. Poika yritti elvyttää tyttöä, kun äiti tuli huoneeseen ja näki poikansa tyttöystävän olevan patsas. Äiti oli sanaton, ja poika alkoi epäillä omaa järkeään. Oliko hän todella viettänyt aikaa patsaana olevan tytön kanssa? Kun poika rauhoittui, hän vei nukan takaisin varastoon. Silloin paikalle tuli joukko ihmisiä, jotka olivat kirouksen langettaneen noidan palvelijoita. He kertoivat pojalle, että patsas oli heidän omaisuuttaan ja että he veisivät tytön mukanaan. Poika kertoi tytölle paljon rakkauden tunnustuksia. Jos se ei ollut unta, pyydän, herää henkiin uudelleen. Ystävä kuuli tämän ja pilkkasi poikaa, joka ei löytänyt tyttöystävää ja rakastui nukkeen. Kun poika kääntyi pois, hän otti kaulakorun pois, mutta ei huomannut, että patsas heräsi eloon. Poika laittoi kaulakorun omaan kaulaansa ja muuttui puuksi, ja tyttö pakeni. Pian noidan vartijat tulivat hakemaan kaulakorua ja kuulustelivat poikaa. He kertoivat noidalle, että puunainen kaunotar oli paennut. Noita suutti ja käski alaisiaan tuomaan tytön takaisin. Kun poika kuuli tytön kadonneen, hän uskoi kirouksen olevan totta, ja ystävä lupasi auttaa häntä löytämään tytön. Tyttö etsi poikaa kauppakeskuksesta, kun noidan vartijat huomasivat hänet. Tyttö pakeni kampaamoon, muutti hiustyyliään ja vaihtoi vaatteita. Hän piti uusista vaatteista niin paljon, että unohti takaajajat. Kun noita saapui, hän huomasi pojan, joka näytti samalta kuin prinssi. Noita tajusi, että tytön kohtalonomainen rakastettu oli palannut. Hän yritti katkaista heidän suhteensa ja ampui poikaa jousella, mutta ei osunut. Poika huomasi, että joku yritti tappaa hänet, ja pakeni. Tyttö näki hänet ja nappasi kartingauton, otti pojan kyytiin ja he pakenivat yhdessä. He ajoivat pakoon kauppakeskuksessa, ja auto ajautui tielle.
poika pelkäsi tytön joutuvan onnettomuuteen ja yritti pysyä perässä, mutta menetti hänet. Yllättäen tyttö ajoi kartingauton pojan kotiovelle, poika oli iloinen ja juoksi yläkertaan, missä tyttö odotti, tytön suudelma yllätti pojan, ja he keskustelivat. Noita tuli poliisin kanssa ja syytti poikaa varkaudesta, poika luuli, että tyttö oli elossa eikä häntä voisi viedä, mutta noita laittoi kaulakorun tytön kaulaan, ja hän muuttui jälleen patsaaksi. Poika tajusi, että kaulakorun poistaminen herättäisi tytön henkiin, mutta kukaan ei uskonut häntä, tyttö vietiin pois, tyttöä vartioitiin tarkasti, ja poika pidätettiin varkaudesta. Noita suunnitteli suurta näyttelyä, ja kun se päättyisi, hän veisi tytön mukanaan, poika oli voimaton, kunnes hänen ystävänsä tuli ja teeskenteli olevansa upseeri. Hän väitti, että poika oli uusi sotilas, joka piti viedä rangaistavaksi, he pakenivat vankilasta, mutta jäivät kiinni ja joutuivat juoksemaan. Onneksi he pääsivät pakoon, ja illan näyttely sujui hyvin, kun patsas esiteltiin, poika ilmestyi kuin prinssi ja yritti pelastaa tytön, mutta noita esti hänet. He alkoivat taistella lavalla, ja ystävä painoi oikeaa nappia, poika käveli tytön luo ja otti kaulakorun pois, tyttö heräsi henkiin, ja he luulivat, että kaikki oli ohi. Mutta noita uhkasi heitä aseella, poika ei uskaltanut liikkua, ja noita vei tytön katolle, missä oli kuuma ilmapallo, kun pallo nousi ilmaan, poika unohti korkean paikan kämön ja kiipesi ylös. Hän voitti pelkonsa ja löi noidan, mutta hän ei voinut heittää noitaa alas, joten hän päätti säästää hänet, vedettiin ylös, mutta yllättäen velho ei arvostanut sitä ja yritti työntää nuorukaisen alas kuolemaan. Kun he kohtasivat, tyttö oli tarpeeksi älykäs laittaakseen kaulakorun velhon kaulaan, ja hän muuttui heti patsaaksi, tyttö yritti nostaa nuorukaista, mutta vahingossa tönäisi velhon alas. Tuhansien metrien korkeudesta velho murskautui, alaiset miettivät, voisiko pomon liimata, mutta kuorma-auto tuli ja pyyhkäisi kaiken pois. Pahikset olivat poissa, ja nuorukaisen ja tytön rakkaudelle ei ollut esteitä, hän antoi tytölle kaulakorun, joka merkitsi, että vanha tunne oli saanut päätöksensä. Tämä yli 30 vuotta vanha elokuva voi tuntua kliseiseltä, mutta sen satumainen loppu on juuri se, mitä ihmiset toivovat. Herättääkö se lapsuutesi unelmat, kun katsot sen loppuun?